vallankumous. Pikkusen pelottavan kuulonen sana, mutta voi se vallankumous kyllä joskus olla tosi positiivinen, hyvä ja suorastaan tarpeellinen. Eilen nimittäin kävin tuolla Kalajoilla 25 kilometrin päässä katsomassa vaimoni ja pari ystävän kanssa elokuvan. Se elokuvan nimi oli Jeesus vallankumous. No vitsit, se oli hyvä. Kerta kaikkiaan hyvä. Sehän kertoo tuolta 60-luvun lopulta Amerikoissa tapahtuneesta hippiherätyksestä. Eli näitä niin sanottuja hippejä tuli tuhansittain ja tuhansittain uskoon. Ja mitä siitä seurasi? No sitähän seurasi tietysti ensinnäkin heidän omassa henkilökohtaisessa elämässään melkoinen vallankumous, kun huumeet ja viina ja monta muuta sellaista jäi pois elämästä ja tilalle tuli jotakin huomattavasti parempaa. Ja se oli vallankumous myöskin, joka muutti seurakuntien elämää, kun eihän ne niin sanotut hipit olisi mahtuneet sen ajan seurakuntiin, tai siis pystyneet tulemaan, eikä niitä olisi otettu vastaan, jos ei seurakunnat olisi muuttuneet. Ja tuo elokuva kyllä aitoudellaan, se nimittäin perustuu pitkälti tosi tapahtumiin, ja päähenkilöt on vielä ihan tosi henkilöitä omassa elämässään olleet, ja osa heistä on vieläkin elossa. Kyllä se vaikutti, se kosketti syvältä, että täytyy sanoa, että pitipähän kyyneliä pyyhkiä useampaan otteeseen silmäkulmastaan. Oli se niin vaikuttava elokuva. Nyt suosittelenkin sinulle, että otappa nyt ja tarkista, että missä tuo Jeesus Revolutioni lähimpänä sitä sinun huushollasi näytetään ja mene katsomaan. Kyllä joku 10 kilometriä vaikka kannattaa ajaa tuo elokuva nähdäkseen. Kun ajattelin tuota vaikutusta, mikä sillä elokuvalla tai sillä asialla, sillä hippiherätyksellä aikanaan oli, niin mieleen tuli Raamatun teksteistä se, kun evankelista Filippus oli Samarian kaupungissa ja saarnasi siellä Jeesusta ja mitä tapahtui. Sangen kuvainnollinen on tuo 8. luvun jae 8, jossa ei ole kuin muutama sana. Siinä sanotaan, että kaupungin täytti ilo ja riemu. Kyllä mä oon vieläkin sitä mieltä, että silloin kun sellainen Jeesus-vallankumous tapahtuu kaupungissa tai kylässä, laajassa mittakaavassa, niin se kyllä näkyy siinä, että kaupungin parhaimmillaan voi täyttää ilo ja riemu. Nimittäin kristillisen uskon perussävel on kuitenkin ilo ja riemu. Siitä ei pääse kyllä yhtikäs mihinkään. Elämähän tämä vain on, mutta ilo ja riemu tähän kyllä kuuluvat. No, eipä muuta kuin mene kiireesti tänä iltana tai viikonlopun aikana katsomaan tuo elokuva, jos suinkin on mahdollista. Näillä. Moi.